No joo, tässä on niinku joulu 2015. Ja pihalla on vähän poikkeuksellinen pysäköintijärjestely. 70 Grand Prix Pontiac Olssi Cruiseri 80-luvulta. Pari mopoa. Pete kävi jouluajelulla V-Maxilla. Rouvan Ducati. Joskus ollut mopari. Penkki. Douglas 6. Ei ihan se yleisin Suomessa. 63 Chrysleri. 4-ovinen hardtoppi. Kaappari takaovilla. Poliisivuorti 2004 malli. Hakuvalot ja pelit. V8 Aspeni. En viittinyt ottaa riepua pois päältä. Ja tuunirami. Tällä sitä töissä käydään. Milläs sinä käyt töissä? No, tällaista tää. Kyllähän härski toi Chrysler. Voi saatana. Mitenpä tällä ajetaan? No joo, semmonen joulu. Luntahan ei oo.